Voidaan sä katsotaan suoraan eteen. Mitä sä tästä yrität kaivaa? Hei. Mitä sä lähdet? Mä sanoin, että lentää. Mä siellä kun paska. Yrittäkää te vetää sieltä takapäästä, mä tönään. Poispäin. Niin. Tää siis. Sinne. Ja vittu kun hän saa sen kiven yli. Odota. Saan mä mennä tuonne parempaan asuntoon. Tuossa on kumme. Mitä yrittää? Saatahan sen sitä. Ja sen tönäs kokonaan sitä peruuttamalla sinne puolelle. Minnekä päin nyt sitä tönätään? Yritetään saada sitä. Vittu, tuota kangot kääntyy. No niin. Siis tonne? Niin taaksepäin. Kertäkää. No mitä kun ei tästä voi, kun mä tuot. Siinä on kuusi edessä. Vittu, siinä hän on. Käännä kannattaa tuota rattia suoraan. Vedettä käytää rattia sun. Pidä sä sitä rattia, sen mä yritän tönätä. Tiedäkö? Odotko? Tätä ei ole ehkä, se ruopas kaikki. Mä sain sen antaa taakse. Joo. Ja minä tarvitsen yksi.